Tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontuloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on seuran koronarokotteen jälkiseurauksia. Mikä tää on? No jo. Day 39 jo. Ja joo. Mun olotila on ihan hyvä. Ollut jo niin kauan aika hyvä. Ajatellaan 39 päivän putkeen. Ollut hyvä. Mun mielestä tää on ollut ihan hyvä olo ja joo. Ollut oireettomana 39 päivän putkeet. Juu. Kyllä. Juu, mun olotila on tällä hetkellä 5/5 ja niin poispäin ja juu. Kyllä. Olen onnellinen, että tänne on tapahtunut, että 39 päivän putkeen ollut tänne 5/5 olo. Juu. 5/5 olo. Kyllä. Juu. Aika hassu, et tännenä olo on ollut ihan hyvä 39 päivää, et 5/5 oloja. Niin poispäin, et joo. Mutta hei, tämä video taitaa olla nyt sitten tässä. Ja joo. Se oli sitten moro. Yeah.